Oikein hyvää torstai-iltaa teille, hyvät ystävät, ja lämpimästi tervetuloa tänne Ristinkirkon auditorion alakertaan. Credo Raamattu luennolle ollaan marraskuun lopussa ja toiseksi viimeinen kerta. Ja Pertti Nieminen minut kyseli tuossa joku aika sitten, että jos tulet pitämään, mikä olisi aihe, ja täällä on Raamatusta puhuttu, ja mullakin on siihen liittyvä aihe, mikä Raamatun tulkinnassa on keskeistä. Ja tosiaan on Hämäläisen Miika tässä näin toiminut kirkkoherran virassa muutaman vuoden ja edelleen toimin. Ajattelin lähteä tällaiselle kysymykselle, että milloin viimeksi sinä luit Raamattua? Kuka luki kenties tänään? Entäs aikaisemmin tällä viikolla? Hyvä. Eli aika moni on lukenut, ja tietysti kun täällä ollaan, niin sitä vähän odotinkin, että ihmiset on sellaisia, jotka Raamattua lukee. Vuonna 2019 tehtiin kysely suomalaisista, ja sen kyselyn mukaan puolet suomalaisista ei lue Raamattua koskaan. Se on aika paljon. Mutta sitä kannattaa lukea, sen takiahan mekin täällä ollaan, ja mä lähden pienellä esimerkillä liikkeelle maailman toiselta laidalta. Noin 10 vuotta sitten pienen kiinalaistytön Wang Yen Uen kohtalo sai Kiinassa päättäjät liikkeelle laatimaan lakia, jonka nimeksi tuli myöhemmin laupias samarialainen. Tätä nykyään laki uhkaa rangaistuksella sellaista, joka ei auta hätään joutunutta. On mielenkiintoista kuulla, vaikkakin toisaalta aika karmeaa, millä tavalla tämä laki syntyi. 13.10.2011, eli noin 10 vuotta sitten, Foshanin kaupungissa pienellä sivukujalla valvontakameran kuvassa ja sitten ympäri maailman levinneessä kuvatallenteessa 2-vuotias tyttö kävelee keskellä sellaista pientä kaupungin kujaa vastaan tulevaa pakettiautoa kohti, niin kuin pieni tyttö nyt saattaa. Pakettiauton kuljettaja jostain käsittämättömästä syystä väistä tyttöä, vaan ajaa tytön yli. Sitten siitä kameralta näkee, kuinka pahasti loukkaantuneen tytön yli ajaa toinenkin auto, ja 18 ihmistä kulkee ohi pysähtymättä auttamaan. Kameratallenteesta, jonka itsekin olen katsonut muutamaan kertaan, selvästi huomaa, että ihmiset näkevät tytön, mutta eivät pysähdy. Tyttö makaa tiellä yli 7 minuuttia, kunnes naispuolinen roskien kerääjä lopulta menee auttamaan. Tyttö vietiin sairaalaan, missä hän 8 päivän jälkeen kuoli. Videota katsova ei voi olla kysymättä, miten ihmisistä voi tulla tällaisia. Kuinka tämänkaltainen julma ja täydellisen välinpitämätön käytös voi ottaa tai saada vallan ihmisissä tai ihmisyhteisössä? No, päättäjät kaukana Kiinassa ymmärsivät, että tämänkaltainen välinpitämättömyys herättää turvattomuutta, tuhoaa ja nakertaa ihmisyhteisöä ja pilaa kiinalaisten mainetta. Ja sitä on lailla pyrittävä estämään. Kaukana Kiinassa, siis maassa, joka on kristittyjen osalta, kristityt ovat siellä selkeä vähemmistö, kirjoitettiin laki, joka sai työnimensä Raamatusta, laupias samarialainen. Se on tällainen kansalaisvelvollisuuteen ohjaava laki, joka asettaa kansalaisen velvollisuudeksi auttaa hätään joutunutta kansalaista. Esimerkki kertoo, että ihmisyhteisöt voivat vaipua syvään paatuneisuuteen ja välinpitämättömyyteen. Ja samalla voi nähdä, että Raamattu kautta linjan ohjaa herkkyyteen toisen ihmisen hätää kohtaan. Jopa kommunistis-ateistinen Kiina ja sen viranomaiset ymmärsivät tämän. Raamatun opetukset toisin sanoen synnyttävät myötätuntoa ja elämää. Tämä on kristin usko ja kirkon suuri viesti ja suuri kuva. Tällä hetkellä myös Afrikassa, erityisesti Itä-Afrikassa ja kokonaisuudessaan yli 20
maassa toimii laupias samarialainen HIV-ohjelma, eli siis tällaisen AIDS-HIV-viruksen tarttuneiden ihmisten parissa toteutettava ohjelma. Se Afrikan todellisuus on, että AIDSiin sairastuneita hyljeksitään ja jätetään yksin. Ja ihmiset ovat usein kyvyttömiä ymmärtämään oikeaa ja väärää ja haluttomia käyttäytymään sen mukaan. Mutta tämä laupias samarialainen ohjelman kautta ihmiset paneutuvat Raamatun kertomukseen laupiasta samarialaisesta, samaistuvat kertomuksen hahmoihin, myös tienposkeen jätettyyn kärsivään ihmiseen. Samalla he alkavat sisäistää, mitä on lähimmäisyys, mitä on kulkea ohi, mitä pysähtyä, mitä sitoa haavat, mitä osoittaa laupeutta sairastuneelle ja muiden häpeämälle ihmiselle, mitä HIV-virus ja AIDSiin sairastuminen tuolla edelleen merkitsevät. Nämä esimerkit yhtäältä Kiinasta ja toisaalta Afrikasta paljastavat, että eri kulttuureissa Raamatun sanoma toimii. Sillä on positiivista voimaa, elämää suojelevaa voimaa ja sitä ylläpitävää voimaa. Peruskristillisen kaikkia kirkkokuntia yhdistävän uskon mukaan Jumala puhuu meille ihmisille ja ihmisyhteisölle Raamatun sanansa värityksellä. Sen sanomassa kohtaamme meitä ihmisiä rakastavan Jumalan ja Jeesuksen Kristuksen. Jos haluamme löytää Jumalan, siihen ei ole parempaa keinoa kuin Raamatun kautta. No, tuttua on, että Raamattu ei kerro vastausta joka ongelmaan, mutta se kertoo, miten ihminen, sinä ja minä, voimme pelastua ja päästä ikuiseen, kestävään ja armolliseen Jumala-yhteyteen. Siitä käy ilmi myös, mitä Jumala, elämän luoja, meiltä tahtoo ja miten hän haluaa meidän elävän toistemme kanssa. Eli se opettaa myös ihmissuhteissa elämistä ja siten rakentaa ihmisten välistä yhteyttä ja ihmisyhteisöjä kaikkialla siellä, missä sitä todeksi eletään. Ennen kuin vieläkään menen tähän Raamatun tulkinnan avaimiin, kysyn, onko Raamattu enää relevantti. Meidän suomalaisten on helppo nähdä, jos vähänkään järkeämme käytämme ja historiaan tutustumme, että meillä Suomessa ja Euroopassa Raamatulla on mahtava vaikutushistoria. Se on synnyttänyt kieltä ja kulttuuria, se on vaikuttanut arvoihin ja lainsäädäntöön, viikkorytmiin, kalenteriin, yhteiskuntaan. Sillä on huimia yhteisöllisiä vaikutuksia. Lisäksi se on antanut uskon lukemattomille ihmisille heidän sydämensä ytimeen. Eli historiasta on nähtävissä, että Raamatulla on relevanssia. Piispa Häkkinen kirjoitti tässä lahtelaisessa Kirkonseutu-lehdessä pari viikkoa sitten, että meillä sen relevanssia ei löydetä enää samalla tavalla kuin ennen. Tai yhä useampi suomalainen ei löydä. Ja liian moni kuuluu siihen 50%, joka ei koskaan avaa Raamattua tai pitää sitä menneen maailman sangen vajavaisena kirjana. Tietysti meille kristityille se herättää kysymyksen, että miksi on näin? Miksi ihmeessä näin on päässyt käymään? No, Raamattua arvostellaan moraalisin perustein. Sanotaan, että se on takapajuinen, siellä hyväksytään orjuus, että mies alistaa vaimoa, että Jumala hyväksyy Israelin väkivallan ja niin edelleen. No, kaikki tämä on pinnallista ja osoittaa, että Raamattua ei ole ymmärretty. Niin kuin tuo esimerkki Foshanin kaupungista ja tästä laupiasta samarialaisesta, joka on vaikuttanut sekä Kiinassa että Afrikassa, me näemme, että Raamatussa on toinen puoli, vahva vaikuttava puoli, joka vaikuttaa eheyttävästi meidän ihmisten elämään. No, jos myyntimies lähtisi myymään Raamattua, hän voisi todeta, että se on maailman levinnein kirja. Käännöksiä on yli 2000. Se on maailman myydyin kirja yhä uudestaan ja uudestaan. Sitä täällä länsimaissakin myydään vuosittain helposti yli 100 000 kappaletta
vuodessa. Ja se on voimakas kirja. Se vaikuttaa kulttuuriin, historiaan ja yksittäisten ihmisten elämään. Joitakin vuosia sitten kansanedustajien puheita tutkittiin. Ja tutkittiin erityisesti sitä, että mitä he siteeraa. Johtava tietoasiantuntija eduskunnasta Timo Turja selvitti vuodesta 1917, eli Suomen itsenäisyydestä alkaen, että mitkä oli eniten siteerattuja kirjoja eduskuntapuheissa, kun lakeja lähdettiin säätämään tai jostain asioista peistä taittamaan. Hän kirjoittaa näin. Poliittista keskusteluamme kantaa kirjallinen traditio, joka on huomattavasti voimakkaampi kuin muissa länsimaissa, sanoo Turja. Turja kävi läpi kaikki eduskuntapöytäkirjat itsenäisyyden alusta vuosituhannen vaihteeseen ja keräsi puheista systemaattisesti kirjalliset viitteet. Yhdellä teoksella on arvoa yli muiden Raamatulla. Aika hieno asia. Toisaalta suomalaisena on upea tunte, että mistä se meidänkin hyvä maa ja hyvä yhteinen elämä, moni hyvä yhteinen asia on voimansa saanut. Jos mennään muutama sata vuosi taaksepäin tässä eurooppalaisessa historiassa, nythän on paljon puhuttu EU-tasolla siitä, että onko tämä meidän perintö, onko se humanistinen vai onko se kristillinen ja saako se kristinusko siellä näkyä ja pitääkö se laissa tunnustaa. Tämä keskustelu tuntuu uskomattomalta, jos ajatellaan, mitä kristinusko on antiikin Roomassa saanut aikaan. Otetaan yksi esimerkki 500-luvun alusta. Kristitty keisari Theodosius kielsi lailla vanhempien oikeuden surmata lapsensa 500-luvun alussa. Taustalla se, että hän oli kristitty ja uskoi Jeesukseen, joka otti lapsia syliinsä ja siunasi heitä. No me kristityt olemme kuulleet, että Raamattua luetaan enemmän maailmalla kuin koskaan ennen. 2013 tässä kirkossa oli Suomen Bibliaseuran vuosijuhlat ja täällä oli myöskin Kiinasta, viittaan siihen nyt jo toisen kerran, niin kristittyjä. Ja heillä oli tämmöinen kiinalaisten kristittyjen sanonta. Likainen kristitty ja puhdas Raamattu, mutta likainen Raamattu ja puhdas kristitty. Aika hauska sanonta. Likainen kristitty ja puhdas Raamattu, mutta likainen Raamattu ja puhdas kristitty. No tää on vähän liian puhdas. Eli kun tämän kuulin, tunsin eräänlaisen piston sydämessäni. Kiinalaisille kristityille likainen, käytetty, kulunut ja luettu Raamattu on Jumalan antaman elämän merkki. Luettu Raamattu on elämän merkki. Jostain merkillistä syystä Kiinan kristittyjen määrä kasvaa. He tarttuvat sanaan ja lukevat sitä. Ja ilmeisesti Jumala on pitänyt heidät niin nöyrinä, että heistä ei tule toisia Raamatulla päähän lyöviä, vaan lähimmäiset huomioon ottavia, sydämellisiä, sanan ja armon todeksi eläjiä. Näiden esimerkkien kautta on halunnut kertoa, että Jumala puhuu ja vaikuttaa meidän ihmisten elämään. Niin kuin psalmissa 19 tai roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa, jakeessa 19-20, on kiteytisesti sanottu, Jumala ei jää salaisuudeksi, vaan ilmoittaa itsensä paitsi luonnossa, myös ja ennen kaikkea hän ilmoittaa itsensä meille pojassaan. Tästähän Johanneksen evankeliumin ensimmäisen luvun 18 jaetta puhuvat upealla tavalla, kuinka sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellemme. Ja ihmiset saivat katsella hänen kirkkauttaan, jonka isä ainoalle pojalle antaa. Raamatun tärkein asia ja tärkein henkilö on Jeesus Kristus. Sana viittaa aina häneen. Siksi sanasta on hyötyä, koska se kertoo siitä, mitä Jumala itsestään meille kertoo, ei vain kauan sitten, vaan myös meidän päivinämme ja meidän elämäämme.
Raamatussa on keskeistä ja kehällistä asiaa. Menen kohta tähän syvemmin, mutta siihen liittyvä aika klassinen toisen Timoteuksen 3. luvun kohta kuuluu: jokainen pyhä Jumalan hengestä syntynyt kirjoitus on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi Jumalan tahdon mukaiseen elämään. Tämä viittaa siis sen kaltaiseen ajatukseen, että koko Raamatulla on merkitystä. Koko Raamatulla on tietty merkitys Jumalan suunnitelmassa. Jokainen pyhä Jumalan hengestä syntynyt kirjoitus on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi Jumalan tahdon mukaiseen elämään. Silti, vaikka näin on, että koko Raamattu on tärkeä, niin siellä on kehällistä ja keskeistä aineistoa. Palaan tähän kohta vielä vähän tarkemmin. Ensimmäinen tärkeä ajatus, mitä Raamatusta on hyvä myöskin ymmärtää tässä, kun ajattelemme Jeesusta, joka on Raamatun keskus, on se, että kirkoissa on aina ymmärretty, että Jeesus on tosi Jumala ja tosi ihminen. Se tarkoittaa sitä, että Jeesus oli 100% ihminen ja 100% Jumala. Se ei tarkoita sitä, että Jeesus olisi 50% ihminen ja 50% Jumala, vaan hän tämän niin kuin vanhan kristillisen uskon ja ajattelun mukaan oli 100% ihminen ja 100% Jumala. Ja sillä lailla sana tuli lihaksi. Se kirkkaudessa Jumalan luona ollut jumalainen todellisuus tuli lihaksi täydellisesti. Ja Jeesus, joka oli täydellisesti ihminen, oli myöskin täydellisesti Jumala tai Jumalan poika. Ja samanlaisen salaisuuskategorian kautta kristityt on ymmärtäneet myöskin Raamattua, että Raamatussa puhuu 100% ihminen ja 100% Jumala. Eli ne sanat, joita ihmiset käyttävät, on tavallisia sanoja olleet silloin hebreassa ja kreikassa ja arameassa, jota on puhuttu ja ylös kirjoitettu. Ja Jumala läsnäolollaan läpäisee tämän inhimillisen todellisuuden. Samalla tavalla, jos Raamatun ihmiskohtaloita käy läpi ja näitä Raamatun suuria hahmoja, esikuvia, niin on kerta toisensa jälkeen pysäyttävää nähdä, että kuinka heikkoja, vajavaisia ja lankeavia nuo Raamatun hahmot on. Ajatellaan vaikka Daavidia. Hän sai Jumalalta mahtavan johdatuksen kaataessaan filistealaisen Goljatin. Hänet valittiin kuninkaaksi. Oltuaan jonkun aikaa kuninkaana hän näki kauniin naisen. Batsebani alkoi himoita tätä. Hän vei naisen aviomiehen rintamalle, sitten surmautti tämän ja lopulta otti naisen omakseen. Valta nousi päähän, hän toimi karkealla tavalla väärin. Tai ajatellaan Pietaria, hän petti mestarinsa tämän vaikeimmalla hetkellä. Tai Paavalia, hän oli aikaisemmin fariseus ja karmea moralisti, kunnes kohtasi Jeesuksen, pehmeni ja särkyi ja lähti uuteen suuntaan, nyt Kristuksen omana. Jumala kohtaa ihmisiä ja on kohdannut ihmisiä ennenkin. Ja näissä ihmisten kohtaloissa me näemme mallin, että kun Jumala murtaa, hän samalla luo uutta. Ja kutsuu suhteeseen, prosessiin. Siksi voi sanoa, että Raamattu on suhteellinen kirja. Suhteellisuus ei tässä yhteydessä tarkoita sitä, etteikö Raamatun sanoma olisi luotettava ja luja, vaan se tarkoittaa sitä, että se ohjaa meitä asioissa, jotka liittyvät suhteisiin. Suhteisiin toisiin ihmisiin, suhteessa omaan itseen, suhteessa Jumalaan ja suhteessa luontoon. Näissä suhteissa me elämän matkan varrella muutumme, joudumme kriiseihin, joskus haurastumme, joskus vahvistumme. Ja kaikessa on
Jumala hänen armonsa läsnä. Piispat muuten kirjoitti tänä syksynä ihan kiinnostavan kirjeen Raamatusta. Raamattu ja kirkko. Ja siinä kannustetaan lukemaan Raamattua. He kirjoitti tällä tavalla: Raamattu on peili sekä yksilön elämälle että yhteisölle. Samalla se on ikkuna Jumalan todellisuuteen. Pyhä Henki kutsuu jokaista kristittyä ja koko kirkkoa jatkuvaan itsekriittiseen pohdiskeluun. Jumalan sana ohjaa, kannustaa ja oikaisee kirkkoa, neuvoen sitä sen arvostuksessa ja toiminnassa. Kun kirkko pysyy avoimena Jumalan elävälle sanalle, kirkko ei harjoita raamattukritiikkiä, vaan Raamattu toteuttaa kirkkokritiikkiä. Tässä prosessi ja vuoropuhelu on olennaista. Ja siinä on muutama vertauskuva siitä, mitä Raamattu voi meille kristityille olla. Ensinnäkin se on peili omaan elämään päin ja toiseksi se on ikkuna Jumalaan päin. No, jos katsotaan Raamattua, niin esimerkiksi vanhaa testamenttia se usein puhutaan, että Jumalan sana on valo. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleen, niin se on valo minun matkallani. Tämähän on klassikko ja monille meistä marraskuun pimeydessä vaeltaville, talven pimeydessä vaeltaville puhutteleva kohta, että Jumalan sana on valo. Me kun joudutaan tämän ulkoisenkin pimeyden kanssa kamppailemaan, niin se on mahtava vertauskuva. No, nyt sitten näihin Raamatun tulkinnan periaatteisiin. Tarvitaanko Raamatun luvussa jotain periaatteita tai keskeisiä tulkinnallisia avaimia? Vai riittääkö se vain, että lukee? No, eräässä mielessä voi sanoa, että se on hyvä ja riittävä, että otat sen ja luet. Hiljennyt ja luet, ja kyllä taivaani se sitten neuvoo ja ohjaa. Mutta samaan aikaan on selvää, että Raamatussa on ydinsanomaa ja sitten on kehällistä sanomaa. Harva kristitty nimittäin väittää, että Mooseksen kirjan pyhyyslait koskisivat meitä tässä salissa. Että meidän pappien tulisi käyttää sellaisia kasukoita, joita aikanaan Siinain erämaassa pappien käskettiin pitää. Tai muutenkaan käyttäytyä enää Mooseksen lain velvoittamalla tavalla. Ja moni ihminen kuvitteleekin, että jos Raamattu on pyhä kirja, niin se on niin kuin lakikirja alusta loppuun. Ja sen takia meille rivikristityillä on hyvä aina välillä kerrata, että mikä Raamatussa on keskeistä ja mikä siinä on kehällistä. Ja kaikilla kristityillä, niin myös luterilaisilla, on yleensä ollut kolme periaatetta, jotka on kaikista keskeisimpiä Raamatussa. Ensimmäinen näkyy tässä mun Raamatun kuvassa olevassa ristissä, ja Raamatun tietysti tärkein periaate on Jeesuksen Kristuksen keskeisyys. Koko Raamatun ydinsanoma on sen 8000 jakeesta, se tärkein on oikeastaan siinä Johannes 3.16. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jotta ei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Siinä kerrotaan Jumalasta, joka on rakastanut maailmaa, jokaista ihmistä, sinua ja minua, niin paljon, että antoi ainoan poikansa, että me saisimme ikuisen elämän, että meille kävisi hyvin eikä huonosti. Jeesuksen keskeisyys on kaikille kirkkokunnille, kaikille kristityille yhteistä. Ja tässä tulee se, että Jumala on rakastanut ja kaikki perustuu hänen rakkauteensa ja armoonsa. Se on se tärkein asia. Ja tästä seuraa sitten se, että on tärkeänä kristittyynä ymmärtää lain ja evankeliumin ero, joka on toinen tärkeä periaate tässä Raamatun ymmärtämisessä. Koska jos me emme sitä ymmärrä, niin meidän kristillisyydestä tulee joko helposti lainalla elämistä, suorittamista, Jumalalle kelpaamisen yrittämistä, täydellisyyden tavoittelua, ja se on varma tie ahdistukseen. Tai jos me emme ymmärrä lain merkitystä, meistä saattaa tulla välinpitämättömiä ja haljuja, päämäärättömästi elämässä vaeltelevia itseämme ja toisiamme
rikkovia. Ja jos me emme ymmärrä armoa, niin me emme ymmärrä Jumalan sydäntä, emmekä Jeesuksen sydäntä. Eli lain ja evankeliumin erottaminen on hyvin tärkeä, tuun palaamaan siihen myöhemmin. Ja kolmas asia on se, että kolmiyhteinen Jumala vaikuttaa Raamatussa ja hänen työnsä tulee Raamatun kautta esiin ja Raamatun sanojen kautta myös meidän elämässämme esiin. Tarkoitan sitä, että Raamattu puhuu Isästä, Jumalasta, kaiken luojasta, kaiken elämän luojasta. Raamattu puhuu Jeesuksesta, vapahtajasta ja Pyhästä Hengestä ja tuo kolmiyhteisen Jumalan työt eläväksi meidän keskellemme. Ensimmäinen tulkinta vain Jeesus Kristus. Martin Luther kuvasi sitä, että Jeesus Kristus on Raamatun kuningas ja Herra. Hän on kuvattu myöskin nuottiavaimena, joka määrittää sävellajin Raamatun tulkinnalle. Olennaisempaa kuin mitä minä teen, on lopulta se, mitä Jeesus tekee ja mitä Jumala tekee. Ja tämä avain vapauttaa lainomaisesta asenteesta. Raamatun ääreen tullessamme me saamme aina katsella sitä, mitä Jumala tekee meidän hyväksemme ja kaikkien ihmisten hyväksi. Ja tämä avain on tärkeä ymmärtää. Tämä avain tulee myöskin selkeästi myöskin Uuden testamentin opetuksessa. Siellä roomalaiskymmenessä jakeessa 400 Kristus on lain loppu ja niin tulee vanhurskaaksi jokainen, joka uskoo. Ja samalla sen täyttymys, millä sanalla Jeesus vuorisaarnassa Matteus 5.17 kuvaa. Galattalais 3.23-24 Paavalin kirje galattalaisille toteaa, mutta ennen kuin uskon aika tuli, me jouduimme olemaan lainvartioimina ja sen vankeina, kunnes usko ilmestyisi. Näin laki oli meidän valvojamme Kristuksen tuloon asti, jotta me sitten tulisimme vanhurskaiksi uskosta. Se, että Jeesus on myöskin lain, eli Jumalan pyhän, hyvän ja täydellisen tahdon täyttymys, käy ilmi esimerkiksi Luukkaan evankeliumin 24. luku 44. jae. Kaiken sen tuli käydä toteen, mitä Mooseksen laissa, profeettojen kirjoissa ja psalmeissa on minusta kirjoitettu. Näin siis Jeesus itse kuvaa, että hän on koko vanhan testamentin tekstien täyttymys. Ja sen tarkoitusperä ja syvin intentio tuli hänessä todeksi. Ja näin me ymmärrämme, että Raamatussa ikään kuin Jumalan toiminta, se täydentyy historian kuluessa. Se, että Jumala aikanaan vapautti vaikkapa Egyptin orjuudesta omauskansa Israelin, oli esikuva siitä, että hän vapauttaa 700 vuotta myöhemmin Israelin Babylonien orjuudesta. Ja Jeesuksen ylösnousemuksessa hän vapauttaa omansa kuoleman orjuudesta täydelliseen vapauteen ja Jumalan lapseuteen. Näin Jumalan toiminta ikään kuin kertautuu ja syvenee saaneen täyttymyksensä Jeesuksen ristissä. Ja sitä tarkoittaa, että Raamatulla on keskus ja se on Jeesus. No mennään tähän toiseen periaatteeseen, eli lain ja evankeliumin erottamiseen. Jumalan lakihan meille kertoo ja vielä koulun uskontotunnillakin nämä esimerkiksi 10 käskyn lakia käydään läpi. Älä varasta, älä tapa, kunnioita isäsi ja äitiäsi, älä lausu väärää todistusta lähimmäisestäsi. Ja arkijärjellä on ymmärrettävissä, että jos näitä noudatettaisiin, poliisia tarvittaisiin paljon vähemmän. Lasten ei tarvitsisi pelätä koulukiusaamista. Puolisot voisivat luottaa toisiinsa, eikä kenenkään tarvitsisi surra menetettyä mainettaan. Jumalan laki siis toisaalta ja asiallaan varjelee elämää. No klassinen ymmärrys laista on se, että siinä Jumala ilmoittaa tahtonsa, varoittaa meitä väärästä, ohjaa oikeaan ja kehottaa hyvään. Miksi? Että turmeltunut ihminen, jonka olemukseen kuuluu Raamatun mukaan myöskin itsekkyys,
ei sokeudessaan turmelisi ihmissuhteitaan ja elämäänsä. Erityisesti roomalaiskirja, joka opettaa kirkkaasti pelastusta Kristuksessa, opettaa myös lailla olevan oma merkityksensä Jumalan rakastavan tahdon palvelijana. Meillä kristillisissä piireissä oli joitakin vuosia sitten tapana puolustaa kristinuskoa sen moraalisilla hedelmillä, ja niin minä itsekin tuossa tein, kun viittasin sinne Kiinaan ja Afrikkaan. Silloin kysyttiin muista nuoruudestani jo tämänkaltaisia kysymyksiä, että mitä tapahtuu, jos valtioista tulee ateistisia, ja sitten verrattiin Itäblokin maita, kommunistisia maita idässä länteen. Katsottiin, mitä Itä-Saksassa, Neuvostoliitossa, Romaniassa tai Kiinassa oli tapahtunut luonnolle tai vaikkapa vammaisille ihmisille. Tällaisten kommunististen ateististen yhteiskuntakokeilujen jälkeen luonto oli monin paikoin saastunut, vammaisten ja sairaiden arvo romahtanut ja esimerkiksi varastaminen melko yleistä yhteiskunnan eri tasoilla. Muistan nuoruudesta, kuinka 1980-luvulla oli tuttuja Moskovassa rakennustyömailla, ja heidän juttunsa noilta rakennustyömailta vilisivät kertomuksia varkauksista ja työmaalta hävinneistä työkoneista ja muusta välinpitämättömyydestä. Inkerin kirkon opettajat 1990-luvulla hämmästelivät, kuinka yleistä lunttaaminen tai yhteisten ruokien varastaminen oli jopa kristityksi kääntyneiden keskuudessa. Ateistinen ja kommunistinen kulttuuri oli kasvattanut ihmiset sellaiseen etiikkaan, jossa varastaminen ja oman edun tavoittelu oli normi, kunhan ei jää kiinni. Vanha lause, kun ei ole Jumalaa, kaikki on sallittua, tuntui käyvän toteen. No, kristinuskoa kritisoiva saattaa pitää tämänkaltaista kristittyjen itsensä harjoittamaa toisten arvostelua ylimielisenä tai omahyväisenä. Mutta pakoon emme näitä esimerkkejä kuitenkaan pääse. Jeesus ja Paavali kytkevät Jumalan rakkauden ja Jumalan lain selkeästi yhteen. Matteuksen evankeliumin 24. luvun alussa Jeesus puhuu ensimmäisistä lopun merkeistä ja toteaa jakeessa 11-12, monta väärää profeettaa ilmaantuu ja he johtavat useita harhaan. Ja kun laittomuus lisääntyy, monien rakkaus kylmenee. Jumalan laki ankaruudessaan on tarkoitettu mahdollistamaan rakkauden syntymisen ihmisen sydämessä. Ja kylmenevä rakkaus on harhaan menneen uskon johdonmukainen seuraus. Laittomuus Jumalan sanasta luopumisena ei johda vapauteen ja armoon, suvaitsevaisuuteen ja onneen, vaan väljähtyneeseen rakkauteen. Perusluterilaisen katekismus kristillisyyden mukaan Jumalan sana on sekä lakia että evankeliumia. Laki ohjaa hyvään elämään, siksi se käskee, kehottaa ja jopa kieltää. Kieltäessään ja rajoittaessaan pahaa, Jumalan käskyt rajaavat meidän ihmisten luontaista itsekkyyttä ja antavat yhteiselle elämälle tilaa kehittyä ja kasvaa, rakentua ja kukoistaa. Näin vakavasti otettuna laki ohjaa oman elämän kriittiseen tarkasteluun. Sitten toivon mukaan, jos Jumala armossaan, niin johtaa katumukseen, syntien täydelliseen anteeksi saamiseen ja uskoon, eli vapauteen ja elämään armosta. Lopulta se kehoittaa meitä aktiiviseen ja myötätuntoiseen toisen osaan asettumiseen ja yhteisen elämän jakamiseen. Lain ytimessä on rakkaus, niin kuin on evankeliuminkin. Jeesuksesta alkaen kristityt ja ihmiskunta on keskustellut erityisen paljon siitä, millaiselle olennolle Raamatun käsky rakastaa on annettu. Uuden testamentin nojalla kirkkoisa Augustinus noin 400-luvulla
opetti ihmisen langenneisuutta. Hän opetti, että ihmisen langenneisuuden ja syntisyyden tähden jokaisen meidän rakkauteen sekoittuu ylpeyttä ja omahyväisyyttä. No, varhaisesta keskiajasta, sieltä lähempää 1000-lukua alkaen, raamatullinen näkemys sekoittuu kreikkalaisen filosofian oppeihin rakkaudesta. Rakkaus alettiin nähdä ihmisen toteuttamisen, itsensä toteuttamisen mallina. Ja sellaisena se tulee usein vastaan naisten lehtien sivuilta tänäkin päivänä. Martin Luther ja uskonpuhdistus puolestaan teroittivat Uuden testamentin ja kirkon varhaisten opettajien näkemystä syntisiä rakastavasta Jumalasta. Jumalan rakkaus ei löydä, vaan luo arvostuksensa kohteen. Ihmisen rakkaus sen sijaan syntyy kiintymyksestä arvokkaaseen kohteeseen. Luther arvosteli oman aikansa monia ajattelijoita siitä, että nämä soveltavat ihmisen itserakkautta Jumalan rakkauden malliksi. Jos me ihmiset luonnostamme rakastamme kaunista ja hyvää, Jumala rakastaa ei mitään tehdäkseen hänestä jotakin. Näin jumalainen agape, niin kuin vaikkapa ensimmäinen korintolaiskirjeen 13. luku, millä sanalla tätä Jumalan rakkautta kuvataan, niin se kohdistuu arvottomaan ja pahaan. Jumalan rakkaus ei etsi hyvää, se tuo mukanaan hyvän. Se on elämää, kauneutta ja hyvyyttä luova rakkaus. Kehotus rakastaa, välttää syntiä ja pahaa ja tehdä hyvää on meille lakia. Meitä syntisiä ihmisiä rakastava Jeesus kaikkien syntien anteeksiantajana on puolestaan evankeliumia. Siksi Jeesus ei ole käsky ja kehotus, vaan lupaus ja lahja. Viimeisenä kolmantena tulkinta-avaimena on usko kolmiyhteiseen Jumalaan, Isään, Poikaan ja Pyhään Henkeen, josta jo koko Raamattu puhuu. Raamatun sivuilta alusta loppuun on nähtävissä, että Jumala toimii luojana ja majesteettina. Hän toimii vapahtajana, johon jo monet vanhan testamentin profetiat viittaavat. Hän toimii kuoleman voittajana ja syntien anteeksiantajana. Hän toimii pyhänä henkenä, joka lahjoittaa meille Jeesuksen täydellisen rakkauden ja läsnäolon ja uudistaa elämäämme yhä uudestaan siellä, missä me hänen eteensä nöyrrymme. Hyvät ystävät, olen tässä koettanut kertoa, kuinka Kristus-sanoman julistaminen on jättänyt lähtemättömän jäljen meidän yhteiseen elämään ja kulttuuriin. Se on pannut liikkeelle kehityksen, joka on osaltaan muuttanut maailmaa. Ja sen seurauksena meidän elämässä ja kulttuurissa voidaan nyt viitata moniin sellaisiin asioihin Raamatun opetuksen mukaisina, jotka olivat Jeesuksen aikaan tai Raamatun aikaan täysin tuntemattomia. Mutta niiden vahva juuri on kuitenkin tunnistettavissa sekä Jumalan luomistyössä että Kristuksen ihmiseksi tulemisessa, jotta syvempää ihmisarvon ankkuria ei mistään voi löytää. Viimeiseksi muutama käytännön vinkki, miten käytännössä lukea Raamattua. Tässä oli aika ahkeria Raamatun lukejoita tämän pienen alkukallupin valossa. Mutta tällaisista ohjeista on joskus itselleni ollut apua. Nimittäin onhan niin, että sen kiinalaisen määritelmän mukaan Raamattuni on liian puhdas ja olen itse liian likainen. Mutta seuraavista ohjeista on kuitenkin ollut itselleni apua. Ja jos sinulle on näistä eloa, niin ajattelin tähän loppuun kerrata, että miten sitä Raamattua omassa arjessaan voi lukea. Siihen voi varata pienen ajan säännöllisesti päivässä. Esimerkiksi aamulla on itselleni hyvä aika. Vaikka 10 minuuttia aamulla on hyvä. Tai 5 tai 15. Silloin voi hiljentyä. No, voit lukea pienen hetken ja lue rauhassa.
Markus 1.35 kertoo, että Jeesus nousi varhain, vetäytyi yksinäisyyteen ja rukoili. Lukee muutaman jakeen ja pyytää Jumalalta voimaa siihen päivään, johdatusta ja siunaa ihmisiä, jotka ovat mielessä ja joita voi kohdata. Voit lukea myös yhdessä muiden kanssa. Muiden näkökulmat voivat avartaa omaasi. Perinteinen raamattupiiri voi olla hyvä juttu jakaa kokemuksia ja ajatuksia, miten raamatun sanan äärellä nousee. Neljäs ohje, lue rukoillen. Suhde Jumalan kanssa on kaksisuuntainen. Me puhumme hänelle rukouksessa ja hän voi puhua meille sanansa kautta. Viides on erittäin tärkeä. Lue vähän kerrallaan. Vanhoilla kristityillä oli tapa märehtiä raamattua. Jos joskus olet katsellut märehtivää lehmää pellolla, se jäystää ruohoa. Usein me ihmiset märehdimme jotain, mikä pyörii päässämme, emmekä osaa laskea siitä irti. Jos se on negatiivista, niin se on huono. Mutta jos se on positiivista, se antaa meille voimaa. Tästä on kirjoitettu psalmiin 1. Hyvä on sen osa, joka löytää ilonsa Herran laista, tutkii sitä päivin ja oin. Jumalan sanaa voi märehtiä. Voi märehtiä Jumalan lupauksia, neuvoja, ohjeita ja saada niistä voimaa. Eräs alakuloon ja masennukseen taipuva ystäväni sanoi, että hän joka päivä muistaa psalmia 23, Herra on minun paimeneni. Muista, että Jumala valaisee, antaa voimaa ja vie itse perille sanansa kautta. Hiljennymme rukoukseen. Kaikki valtias Jumala, kiitos siitä, että sanassasi puhut meille. Kiitos, että Jeesuksessa paljastat meille armosi ja rakkautesi jokaista meitä kohtaan. Kiitos, että tässä armossa meillä on hyvä turva elämämme kaikissa vaiheissa. Suo meidän ammentaa voimaa elämäämme ja uskoomme sinun sanastasi. Anna sen valaista ja johdattaa meidän kaikkien uskovien ja koko kirkon ja kaikkien kirkkojen elämää. Anna sen valaista myös niiden elämää, jotka kokevat haaksirikkoa ja vastoin käymisiä, syvää voimattomuutta ja pettymystä. Tuo rakkauteesi kaikkien murtuneisuuteen ja hädänalaisuuteen. Tuo sinne armosi ja se rakkaus, minkä Jeesuksessa olet meille kaikille osoittanut ja tarkoittanut. Siunaa sanasi kaikkialla siellä, missä sitä julistetaan, ja siunaa kristittyä kaikkialla maailmassa. Anna sanasi mennä eteenpäin. Kiitos, että tänäänkin olet kanssamme ja siunaat meitä sinne kolmiyhtinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.